Elikkä moi siis kaikki, ja tänään on tällainen kylläpäivä, eli kaikki sanoo kyllä kaikkeen, koska Anni vihdoinkin suostui tähän hommaan, joten juu. Ja siis tää on siis meidän ihan omalla vastuulla, joten älkää huolestuka. Mä sanon heti Peppinalle. No, mitä sä sanot? Me ratsastaa miinalla ilman satulaa ja suitsia. Tipun se selästä varmaan heti, ja ei Anni todellakaan anna mennä pihattomaneen ilman satulaa suitsia. No, sit putot pelistä. Okei, mä teen sen. Miina, kiinnostaisko sua mennä ilman satulaa ja suitsia pikkulenkille? Joo! Etpä taida haluta. Mä voin pitää Miinasta kiinni. Miina! Mä pystyn varmaan kiipeä Miinan selkään tosta portin tosta päältä. No mihin mun pitää nyt sit mennä? No hyppää toi ponieste. Se on liian varaste ja Anni huomaa ja mä oon muutenkin ilman satulaa tässä kyydissä. Sää putot pelistä. No aha, mä teen sen. Tyhmä ponieste, mene sinne vitsin kentälle. Sä haluat, että toi tippuu selästä poniesta ihan varmasti. Hehehe, hyppää poniesteen. Joo! Kuulottu kuolta Miinan hirnulta. Äkkiä kentälle! Sitten hop hop Miina! Kaadoisit koko este ihan kokonaan. Nyt mennään sinne pitsin Annin luokse. Tuossa on kaatama este niin just. No, Anni, sun tyttärä sanoi näin. Kuule, ei olisi tarvinnut totella. Mä olisin pudonnut muuten pelistä, mutta mä vien nyt Miinan oikeasti pihattoon takaisin. Ja sitten jatketaan. Mä en kyllä anna Eerikan antaa mulle yhtään tehtävää. Hei! Älä töni! No okei! No niin, te. Me mennään katsomaan nyt Donnaa ja Murua, ja mä keksin ehkä Elinalle ja Moonalle tehtävän jo melkomaan ainakin. Nyt mä keksin. Moona, vapauta Donnaa ja Muru tarhasta silleen, että pääsee juoksemaan tämän koko tallin niin ympäri. En tot! Muru on muutenkin vasta syntynyt ihan liian vaarallista. No sit putot pelistä. No sit putoon. No nyt putosit. Rähmä, mä olisin ollut tässä. Mut mä menen nyt. Mä menen ehkä nyt moikkaisempi tuolta ponitallista. Moona oli tullut itkien mun luokse. Että te ette ole sitä ottanut mukaan, koska te olette sanoneet ihan jotain tyhmää, että päästäisi Donnan ja Murun tarhasta pois. Se on aivan liian paljon niille, joten tämä teidän pikkujuttu saa nyt loppua, joten lähtekää kotiin. Ja muista Elina, sä tuut kuitenkin illalta nyt tekemään iltaollia. No okei, mä lähden sit. Loppu.